Seuraavaksi yritän selventää, miten Sinclair, Q-piste, Robi ja vastaavat mallit toimivat ja mikä niissä on ideana. Robi-pisteet ottavat jo nyt huomioon sukupuolen toisin kuin Sinclair tai Q-pisteet, joissa on oma kaava molemmille sukupuolille. Jos lähdetään tilanteesta, että X-akselilla on paino ja Y-akselilla on nostetut kilot. Sitten lisätään tuloksia koordinaatistoon. Esimerkissä käytetyt tulokset ovat keksittyjä eikä täysin vastaa todellisuutta. Käytännössä voidaan ajatella, että nuo eri tulokset esittävät eri sarjojen maailman parhaiden nostajien tekemiä tuloksia. Se kannattaa muistaa, että lähtökohtana on ajatus, että eri sarjojen nostajien tulokset ovat yhtä hyviä, riippumatta siitä, kuinka paljon kiloja on nostettu. Kaikissa eri malleissa, mitä on käytössä, niin pyritään löytämään kaava, jonka avulla voidaan ennustaa tuloksia. Tämän jälkeen pyritään löytämään malli, jolla tuloksesta saadaan vertailukelpoisia, ja tätä mallia käyttämällä pyritään saamaan eri tulosten arvo samaksi. Koska lähtökohtana oli, että kaikkien sarjojen parhaat tulokset ovat keskenään yhtä hyviä. Lähdetään siitä, että edellä esitetyt tulokset olivat miesten tuloksia ja otetaan mukaan naisten tulokset. Ja vaikka esimerkin tulokset ovat keksittyjä, niin oikeat tulokset käyttäytyvät aika samanlaisesti kuin tässä. Naisten kohdalla pisteet muodostuvat eri painoissa eri tavalla, eikä nostajan painon kasvaessa tulokset nouse yhtä paljon kuin miehillä. Tämän takia ei miesten kaavaa pitäisi käyttää naisten tuloksia laskiessa. Sitten pyritään löytämään naisten tuloksille selittävä kaava. Naisten tuloksen kanssa lähdetään myös siitä, että eri sarjojen voittajien tulokset ovat keskenään yhtä arvokkaita, joten pyritään löytämään malli, jolla niistä saataisiin vertailukelpoisia keskenään. Nyt olemme tilanteessa, jossa miesten tuloksia voidaan vertailla keskenään sekä naisten tuloksia voidaan vertailla keskenään. Moni malli lähtee siitä, että naisten pisteiden tulee olla alemmat kuin miesten. Iso kysymys on, että miksi? Jos aikaisemmin on hyväksytty se, että eri painoluokkien tulokset ovat yhtä arvokkaita, niin eikö samalla voida hyväksyä myös se ajatus, että naisten ja miesten tulokset ovat yhtä arvokkaita? Miksi sarjojen maailman parhaiden naisten pitäisi saada noin 70% parhaiden miesten pisteistä? Mikään ei estä skaalaamasta pisteitä, jolloin edelleen tehtyjen tulosten suhde säilyy. Jos lähdemme ajatuksesta, että maailman parhaat miehet sekä naiset ovat samanarvoisia, niin eikö silloin pitäisi pisteidenkin olla yhtä arvokkaita? Pisteistä saadaan yhtä arvokkaita skaalaamalla ne vakiolla. Kiitos.